olemme saapuneet Sappeleen. Uudet polkimet. Niin. Molemmilla uudet polkimet. Kona. Vahva kakkoset saatana kona. Icebreakeri. Iso käpin jälkeinen. Ai. Ison käpin jälkeinen hyppy. Kun ei mennä sitä, jos kokeilis. Tai se on se tupla. Itse en kyllä ehkä vielä sitä lähde yrittämään. Katsotaan, että mikä siellä paukkuu. Wow. Joo. Ei kyllä saa olla vauhti. Saa olla kyllä vauhtia niin saatanasti tuolla. Wow. Tääkin olisi kyllä hieno yrittää, mutta en tiedä, vielä on semmonen fiilis, että siinä on vähän permi. Permi lähtenyt jo tuhoutumaan. Vähän pitää jarruttaa tuohon. Ai ja tähän. Oi. Ai vittu, tää tullaan perseskin. No joo. Ai. Nyt rupee Käsi puutumaan. Mä pystyn pikkasen säädä näitä pienemmälle. Ei saa enempää. Nonne, se on siinä. Mennään vaan. S-line. Joo, S-line. Niin viimeks meinas vähän tärähtää. Mennään nyt rauhassa. Paikka takarenkaassa, niin ei. Kun vielä on potkua, niin pitäis olla paha periaatteessa. Mutta no niin, nyt pitää laussa. Oi. On toi kyllä aika, mutta röykytystä se on. Aikamoista röykytystä. Wow. Ei enää yhtään mitään. Oi. Ison kiven päätä. Ei nää. Oi. Mikä nasta. Oliko se ketju? Oi. Näin ei tarvi jarruttaa. Täytyy jarruttaa. Ai niin, tossa on tuo ylälinja. Oi vittu. Hämäännyy. On se aika rankka vieläkin, vaikka se on suoralle. Ei siinä oikein ollut kovin. Onneksi siinä ei ollut kovin hyvää. Tää jää liian kauas. Täytyy ottaa kiinni, jos saa. Muuta pöllyä liikaa. Ei saa jarruttaa vermeissä. Jarrutan silti. Oi. Toi on paha. Siinä jotenkin haukkaa. Ja tämä, oi saatana, nyt tuli. Mennään. Joo. Oh.
tässä aina unohtaa jarruttaa tarpeeksi. Wow. Vähän kyllä jalattariit. No niin, meikäläisellä on kameran. Tilasin Kiinasta semmosen kiinnikkeen, että saatun kamera vähän kypärään, mutta pari kuukautta ootin eikä näkynyt. Niin löysin sitten yhdestä suomalaisesta verkkokaupasta. Kympi jouduin maksamaan, mutta onpahan ainakin kameran kypärässä kiinni. Aika hyvin on kyllä mennyt nyt, että vähän alussa taas oli tahmeita, kun siinä on melkein viikko tuolla ajettu edes pyörään. No, eiköhän se tästä. Se vissiin, missä viimeksi lähti. Missä juuri? Kokeillaan. Mestrum. Ei oikein tiedä, että miten tuohon pitäisi ajaa, kun toi on vielä niin kuin mulle toi pahempi puoli. Mä oon täysin ylhäältä rikkas. Hyvä linja sitten vaan. Jotenkin tantotapaa. Niin jo. Ha? Ai siitä. Kivi oli. Ai, ketä menoo? Ai, saatana.
vähän pöllyä. Siitä! No en minäkään ikinä ollut, tosta pystyy hyppää. Sinne joo. Tossa on tuo troppi näköjään. Tosta suoraan vettä. Oi vittu! Katsotaan menikö solmu. Oi vittu, kun oli liukas. Hiekko. Ei enää mitään.